Alkukausi Färjestadissa, loppukausi Jypissä ja käteen pronssivitalit. Pelannut SM Liigaa ja sitten pelataan kiekko häkkiin. Hoi! Jarkko Immonen tulee maalin eteen ja sieltä se kaivetaan sitten esiin maalin takaa ja Jarkko Immonen tuluri ränniin ja se paine syntyy sinne. Sitten on Immonen paikallaan ja naps kuuluu vain kun sieltä tarjoilee Jussi Jokinen loistavan syötön Jarkko Immoselle ja peli on Suomelle 1-0. Tilanne on ollut pelko vaikeuksia, sitten tulee jälleen Komarov lataa ja siellä on! Leksa Komarov iskee siniviivalta niin että häkki värisee ja tuleehan se tasoitus! Leo Komarov vihdoin ja viimein hän yllättää Scott Clemens! Komarovin maajoukkueuran toinen maali, 31. maaottelu. Moskovan Dynamon mies näyttää, että antakaa tänne kiekkoja, täältä tulee. Käyntiin. Saadaanko osassa numero 3 jo ratkaisu aikaan vai joudutaanko sitä hakemaan kenties jatkolta ja rankkareista se nähdään tässä seuraavan 20 minuutin aikana, mitä tapahtuu. Mäenpää lyö ensimmäistä kertaa kiekon päätyyn. Nummeliin saa palautettua sitten takaisin. Immonen pääsee kiekkoon ja pelaa nopeasti takaisin Nummelinille viivalle. Nummelin poikittain Mäenpäälle. Mäenpäällä on tilaa. Nummelin keskeltä tykittää. Ja siellä on! Siellä on! Mäenpää tarjoilee ja Nummelin antaa paukkua niin että helisee. Ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Sinne tarjoilee Mäenpää ja Nummelin puki lähtee. Ja siellä on kiekko Scott Clemensenin selän takana. 18 sekuntia ennätti peli käydään Suomen alueelle. Päätyy vain. Petri Nummelin, siitäkö tulee? Kapanen! Saviske! Ai. 3-1. 24. maaottelu, 39. maali. Ja siinä katsokaa mitä tekee Nummelin. Ja tämän kylmähermoisesti, vaikka minä täällä pistän pitkää. Tämä panee Kapaselle ja Kapanen laittaa ranteet lukkoon. Ja Savolainen näyttää, että kalakukkua kun puree ja välillä käy Kallavedessä jäissä uimassa, niin siellä lepää. Puistola avaa sinne laitaan. Sitten tulee loistava paikka Hytöselle. Ja Hytönen tällä 2-0 niin että verkot repeilevät. Sieltä tullaan nopeasti ja näyttävästi hyökkäykseen ja Suomi johtaa ottelua 2-0 ja Juha-Pekka Hytönen Jyppä pelaaja tekee turnauksessa ensimmäisen maalinsa ja maajoukkueurallakin vasta 3. maan hyökkäykseen ja sinne tarjoillaan sitten Hytöselle John Bienström, joka siihen seurakaverilleen pistää tarjoilu pöytään ja Hytönen tarkka komea kutiala pulmaan. Vähän siinä Bienströmiltä kiekko karkaa yhdessä valkovenäläispakin avustuksella, mutta Andrei Nielsenin ohi kiekko lyödään. Ja Osala, sitten menee Riku Haal ja katsokaa minkä passin Haal tarjoilee ja sieltä tulee Nummelin. Ja tuttuun petumaiseen tapaan tulee siihen keskustaan ja napauttaa sitten kiekon ohi Peter Budain. Mallikas, hieno hyökkäys ja todella vahva karvaus Slovakian alueella.